sarjan. Näytöksen päättää joukkuevoimistelun maailmanmestarijoukkue vuosimallia 2017 Tampereen voimistelijoiden Minetit. Joukkue voitti Helsingissä maailmanmestaruuden Suomi 100-teemaisella ohjelmallaan, jonka musiikkina kuullaan Sibeliuksen Finlandia. Koreografian on tehnyt Antton Laine, joka nähdään myös itse lavalla joukkueen kanssa. Minetit juhli maailmanmestaruutta vuonna 2017 vuoden tauon jälkeen. Voimistelu liikuttaa kaikkia teemaan. On hyvä päättää satojen tarinoiden voimistelunäytös.